Tervehdys taas. Hyvät uudet vuodet. Pieni update tähän. Mitä tässä nyt väliviikolla sai aikaiseksi tehtyä tähän koneeseen ja ylipäätänsä mitä tähän projektiin nyt kuuluu. Joo hei, katokaas nyt, tässä on tällainen juttu. Mulla on tässä kone tässä vieressä. Tässä tuli tehtyä. Mä nyt en jaksa kääntää tällä kertaa puhelinta, mutta elikkäs tästä kun lähdetään kollektori, sit mä laitan tähän tämmösen V-bändin, että saatan pikkuahtimelle menevän väliputken pois. Niin kuin huomataan, niin on aika tiukka. Aika tiukka sovite. Joo, elikkäs moni on kysellyt tässä, että onko mulla täällä jotain tehotavoitteita tähän asiaan. Mä oon sanonut, että ei nyt oikeastaan, että tietenkin joku 4,5-500 hevosvoimaa olisi ehkä semmonen mukava kevyt poveri, mutta lähinnä nyt, kun tää paketti nyt ei ole ikinä ollut käynnissä ja se on lähtökohtaisesti ensimmäinen asia, että saadaan tää edes käyntiin ja tutkitaan sitten, että mitä tarvii muuttaa, käykö joku ahin pieleksi. Pumppu mulla on sama vanha, mikä mulla oli aikaisemminkin jo. Et se oli 2017 kesällä. Auto jäi seisontaan, koska oli mystinen vika. Siihen paljastui, että se vikahan oli itse asiassa vauhtipyörässä eikä pumpussa, mutta tulipahan nyt laitettu kokonaan uusi pumppu sitten sisuskaluineen, eli siinä on edelleenkin. Joo, eli AKN vakiopumppu, Ake 3-mentainen nestepää, toimintapaineet siinä ehkä noin 1800-1900 paaria. Ainakin vakiokierroksella, en tiedä, kun tää pyörii nyt vähän enemmän, niin miten homma tulee etenee? Suuttimet varmaan laitan takaisin ne, mitkä mulla oli. Romanian laatukärjet, mutta ne on ainakin isot. Pumpulla ja suuttimilla nyt olisi vielä, mitä mä joskus on ajanut tätä pumppua, niin ehkä duraatio tai semmosen reilu 4,5 hepon edestä vielä ainakin, jos kaikki toteutuu. Ja kun se on, kuka ei ole testannut näitä, niin ei voi tietää. Olen ollut Amerikkaan yhteydessä Power Driven dieseliin ja sieltä vähän kysellyt kanssa kaikennäköistä. Mitä kiva voisi löytyä tuolta Amerikan maalta sitten poikkeuksellisesti. Niin ja sit miksi V-bändit? No V-bändit sen takia, että mä saan tämän koko paketin tästä purettua osina irti, koska ja itse asiassa jos mun tarvii joskus pieni ahdi ottaa irti, niin se on helpompi ottaa tästä V-bändiä esimerkiksi irti, tai nyt mitä nyt ikinä tarvii, niin ottaa tässä palasessa irti, niin se on helppo. Tai helpompi. No, siinä on vähän lähellä menee, mutta alipainepuppu on väärinpäin ihan tarkoituksella, se on vaan yhdellä pultilla tosta kiinni, ettei edes tipu. Tää on joku risa paska. 3,5 tuumainen downpipe. No kyllähän tuolta pystyy hiplailemaan, jos haluaa. Täällä kans
tällä puolella itse asiassa on enemmän tilaa, niin sen takia tää putki tulee täältä ulkokautta. Vähän porttasin imusarjaa ja siinä olisi varaa ollut vähän vielä. Mutta en mä tiedä. Tällaiselta tää nyt näyttää. Mites tässä jatkossa sitten? No jatkossa, nyt kun mulla alkaa lomat olemaan ohi, niin hommahan todennäköisesti tulee hidastumaan taas entisestään. Mutta vesilinjat pitäisi tehdä, rakentaa, sovittaa jotenkin öljylinjat, tulot, paluut, painelähdöt, anturilähdöt, tuommoista pientä tähän ympärille. Katsotaan sitten, jos jossain vaiheessa saisi vaikka väliahtoputkia isolta ahtimelle, pienillä ahtimille, niin voisi sitäkin. Niin ja nyt kun tulee uudet imusarjat, niin täytyy varmaan tehdä customia suutinputkien osalta. Pieniä askelia eteenpäin.